Mä oon Saarimaan Sanna. Ollaan tultu Senaatin torille tuolta Pohjanmaalta. Firman nimi on Peltityö Åkerman. Ja meillä on kaikenlaisia peltituotteita täällä myytävänä täällä Senaatin torilla. Yksi tämän kesän hitti. Me odotetaan, että tulee semmoinen hyttyskesä. Eli meillä on tämmöinen hyttyssavu. Mä näytän nyt ensin tämmöisen version, mihin tämä hyttyskierukka on kiinnitetty. Eli sen saa tuohon painettua tuohon nappiin. Ja sitten me ollaan kehitetty tähän sellainen systeemi, että yleensä aina katkee sieltä hyttyskierukasta semmoinen pala. Niin täällä on tämmöinen pikkuinen lovi, johon kaikki ne pikkunyssykät saa sitten laitettua kiinni. Eli tällainen on tosi kätevä sinne mökille vietäväksi tai ihan johonkin terassille. Sellaiseen kannattaa tai viedä jollekin tuliaisiksi. Sitten me kehiteltiin tämmöinen tuote, kun tulee viiniä aina juotua, että kannattaa tänään käydä vaikka siellä Alkossa ja etsiä semmoinen oikein mukava viinipullo. Ja kun sitä ei malta heittää pois, niin se voi uusiokäyttää sillä tavalla, että laittaa tällaisen kynttilämansetin ja tämmöisen kruunukynttilän siihen, niin sä saat sitten sinne rapujuhlille vaikka tämmöisen tosi hienon kattauksen. Ja sitten jos et malta tämmöistä kruunukynttilää, niin sitten löytyy tämmöinen versio, jossa on sitten tuikulle oma mansettinsa. Meillä on tarjous näistä, että näitä mansetteja saa 2 kappaletta 10. Sitten kun ne rapujuhlat jatkuu ja siellä naukkaillaan niitä väkeviä, niin sitten meiltä löytyy tämmöisiä ihania snapsituoppeja, pikkutuoppeja, 4 sentin mittaa. Tätä voi käyttää viinamittana tai sitten tosiaan ostaa semmoinen oikein setti, niin saatte sitten kilistellä siellä kavereitten kanssa. Ja oikeastaan meidän päätuote, mitä me ollaan täällä myymässä, niin on tietenkin tämmöiset piparkakkumuotit. Mun suosikki on tämmöinen vanhanaikainen kiiltokuva enkeli. Näitä löytyy pienestä aina näin suureen saakka. Et ei muuta kuin tänne nautiskelemaan tänne Senaatin torille tästä auringonpaisteesta. Huomikseksi on luvattu vielä lämpöisempää. Me ollaan huomenna täällä vielä 5 saakka. Tervetuloa!